asiakkaita paljon. Maailmalta on ehkä havaittavissa, että näillä lukukausimaksuilla on myös tendenssi, vaikka ne alkaisi suht maltilliselta tasolta, niin siinä ei monta vuotta mene, niin sitten ollaankin jo vähän korkeammissa luvuissa. Ja se myös jollain tavalla kaupallistaa yliopistoja yhteisönä instituutioina, jolloin sitten saadaan kaikkea tätä ihanaa, mitä tuossa viitoskohdassa kuvataan. Tällä hetkellä lukukausimaksut ei kuitenkaan minkään puolueen, tietääkseni minkään puolueen virallisena tavoitteena, ja kun joku sitä ehdotti, näitä ehdotti joku aika sitten, niin opetusministeri totesi, että Etlan esitys lukukausimaksuista hallitusohjelman vastainen. Kokoomus ei kannata. Maksuton koulutus tärkeä osa sivistyneen Suomen tarinaa. No jos tätä lukisi kuin piruraamattua, niin voisi kysyä, että niin, että senkin takia, että kun on hallitusohjelman vastaisia, niin me ei haluta nyt niitä lukukausia, että mites jos ne saadaan sinne seuraavaan hallitusohjelmaan, tai haluaisiko ministeri, että ne ovat siellä hallitusohjelmassa, tai haluaako kokoomus tai joku toinen puoli, että ne on siellä hallitusohjelmassa. Tai sitten taas toisaalta, että mitä se tarkoittaa, että maksuton koulutus on osa sivistyneen Suomen tarinaa. Onko se niin kuin, ollaanko me tultu tähän pisteeseen asti tällä hienolla tarinalla, mutta mikä on se niin kuin seuraava jatko-osa tässä tarinassa? No joka tapauksessa mikään puolue nyt ei vielä tietääkseni kannata lukukausimaksuja virallisesti. Se ei tarkoita sitä, etteikö kukaan ei nyt varmaan näe, että on niin pienellä, mutta on paljon ihmisiä, ketkä kannattaa, ja tämä on mun mielestä, tämä vaan yltyy koko ajan tämä myllytys. Ja kyse on usein myös niin kuin sidosryhmien edustajista, jotka on kyllä läheisissäkin yhteyksissä tiettyihin puolueisiin. Tässä nyt on esimerkkinä, no jälleen kerran Kari Raivio Helsingin yliopistosta sanoi, että sosiaalinen oikeudenmukaisuus ja taloudellista koulutuspoliittista syyt puhuu lukukausimaksujen puolesta. Aleksi Henttonen, nykyisin muistaakseni Kalenius, on sanonut jo vuonna 2008, että voitaisiin järjestää sellaisen, rahoittaa graduate tax-järjestelmällä, joka on vähän asia. Me ei ehkä nyt tässä yhteydessä tarvitse mennä teknisiin yksityiskohtiin, mutta joka tapauksessa, että maksullinen koulutus periaatteessa ihan jees. Ja tämä ehkä kanssa hyvällä tavalla tai mielenkiintoisella tavalla kuvastaa sitä, miten sen nyt sanoisi. Että on lyönyt läpi aika monissa piireissä. Esimerkiksi tämä oli ensimmäinen, tämä mistä on otettu Henttosen sitaatti, on sellaisesta julkaisusta, joka on aika ensimmäisiä sellaisia vähän perinpohjaisempia selvityksiä lukukausimaksuista tai maksullista koulutuksesta Suomessa. Ja sen esimerkiksi julkaisi Kalevi Sorsa-säätiö vuonna 2008, mikä nyt kai jossain määrin voidaan yhdistää demareihin. Että se ei ole vaan mikään oikeiston salajuoni, niin kuin ehkä jotkut haluaa ajatella, vaan se on aika, joka suunnalta löytyy ihmisiä, ketkä ajattelee tällä tavalla. No sitten on Roope Uusitalo, taloustieteilijä, on Hannu Vartiaista, Juhana Vartiaista, Antero Vartiaa vihreistä, Määttänen vihriällä Etlasta, Heikki Pursiainen, ennen Libera nykyinen Mastrid, ja sitten Holmström Korkman vihriällä. Kaikki nämä tahot on nyt tässä viimeisen vuosien aikana tullut kaapista ulos ja sanonut, että meidän pitää saada lukukausimaksut suomalaisille opiskelijoille. Syitä on erilaisia, mutta usein siellä on kestävyysvaje, talouskuri. Meillä ei ole rahaa tulevaisuudessa antaa ilmaista opiskelua. Sitten myös ne työn tarjonnan argumentit, että se ohjaa opiskelijoita tietyille aloille. Saa valmistua ne nopeasti, koska sitten pitää ruveta maksaa velkaa takaisin. Näin. Ja siinä on myös usein sellainen oikeudenmukaisuus näkökulma tällä hetkellä suomalaiskeskustelussa, että maksullinen koulutus on oikeudenmukainen ratkaisu. Maksuton koulutus on epätasa-arvoista. No sitten lopuksi pohdittavaa yleisiä huomioita. Että jos mietitään kestävyysvajekeskustelua ja talouskurikeskustelua ja korkeakoulusta käytävää keskustelua, niin mun mielestä Suomessa yleisemminkin yliopistojen ja korkeakoulutuksen jotenkin syvin olemus kontekstualisoidaan nykyisin pääasiassa suhteessa talouteen. Siis yliopistojen rooli nähdään taloudelliseksi, yliopistot itsessään nähdään taloudellisina toimijoina, ja se on jopa hieman surullista. Välillä lukee opetusministeriön vaikka jotain raportteja tai jotain julkisia kannanottoja, jossa yliopistoilla ei oikeastaan nähdä mitään muuta funktiota kuin se, että ne kontribuoi talouskasvuun
joko niiden opiskelijoiden talouskasvuun, ketkä ilmeisesti menee opiskelemaan vain, jotta ne saa parempaa palkkaa, tai sitten laajemmin tieteen ja tuotekehityksen, koulutusviennin ja kaiken tällaisen kautta. No sit, vaikka me hyväksyttäisiin kaikki, että meillä on kestävyysvaje, me tarvitaan talouskuria, me vähennetään julkista rahoitusta yliopistolta ja yliopistojen ainoa tehtävä on tuottaa fyrkkaa opiskelijoille, yliopistolle itselleen ja taloudelle yleisemminkin, niin silti sitten voidaan kysyä, että no miten tähän tarkoitukseen päästään parhaiten. Tässä kestävyysvaje ja nykyisessä korkeakoulupoliittisessa keskustelussa se oletetaan, tai se jää usein mainitsematta se oletus, että tähän päästään parhaiten muuttamalla se koulutus ja tieteenteko itsessään tuotteeksi. Ja muuttamalla yliopistot yritysten kaltaiseksi toimijoiksi. Se, jos lukee tutkimuskirjallisuutta, niin se nyt ei ole mitenkään itsestäänselvä lopputulema. Näin voidaan toki argumentoida, mutta ihan yhtä hyvin voitaisiin sanoa, että jos me ollaan kiinnostuneita talouskasvusta, niin meidän pitää tarjota maksutonta koulutusta ja tiede esimerkiksi pitää pitää tieteen tulokset mahdollisimman avoimina. Kaikki mitä yliopistossa tutkitaan ja tehdään, kuka hyvänsä saa hyödyntää sitä ja sitten rakentaa yrityksiä ja innovaatioita niiden päällä. Et voidaan sanoa, että näistä kumpi tahansa itsessään voidaan argumentoida, että tämä on paras tapa turvata talouden kasvu tulevaisuudessa, jos nyt näin halutaan tehdä. Hyvä huomio tähän kohtaan, jostain just törmäsin vähän aikaa sitten, että sitten vaikka me ei ajateltaisi, että pitää turvata taloudellista kasvua, ja taloudellinen kasvu ei ole kaiken A ja O, niin myös silti voidaan argumentoida, että me tarvitaan tiedettä ja tutkimusta myös siihen, että me voidaan irtautua tietynlaisesta taloudellisesta kasvusta jne. jne. Ja sitten yksi asia, mikä usein unohtuu suomalaisessa keskustelussa, on se, tai ehkä tämä on sellainen yliopiston sisältä enemmän näkökulma, mutta usein tuntuu, että se nähdään, että nämä on just tällaiset niin kuin poliittiset puolueet, ajatushautomot, tutkimuslaitokset sun muut, ketkä puskee tällaista ajattelua tällä hetkellä suomalaisen korkeakoulupolitiikkaan. Mutta sitä löytyy kyllä yliopistojen sisältäkin aika paljon. Voi sanoa, että yliopistojen varsinkin se ylempi johto, rehtorit ja rehtorien neuvostot sun muut on ollut aika aktiivisia tällaisen ajattelun Suomeen tuomisessa. Ja tässä esimerkiksi oman alani edustaja Matti Viiper, valtio-opin professori Turun yliopistosta esimerkiksi, sätti poliitikkoja siitä, että joku on ilmeisesti mennyt sanomaan, että ehkä joskus tulevaisuudessa voidaan antaa hieman enemmän rahaa yliopistoille, niin hän sanoi, että ette te voi tietää, että onko sitä rahaa. Ja toisaalta haluaa lakkauttaa turhat aineet, kuten teologia, koska sitaatti kannattaa aloittaa kaikilla tavoin hyödyttömimmästä. Ja siis voi olettaa, että hyödyttömin siksi, koska Viiberin mielestä teologit eivät ole tuottavia taloudellisessa mielessä kansalaisia, tai teologia itsessään ei tuota taloudellista kasvua. Jos laajennettaisiin näkökulmaa, että tarvitaanko tänä aikana tietämystä erilaista uskonnosta, jne, niin joku voisi sanoa, että ehkä se teologiakaan ei ole niin hyödytöntä, että sitä nyt ihan kannattaa lopettaa. No sitten usein jää sanomatta, että miten tieteen ja korkeakoulutuksen optimointi talouskasvun näkökulmasta muuttaa tiedettä ja korkeakoulutusta käytäntönä. Eli sen keskustelun rakenteena on jotenkin se, että kun me tehdään kaikki nämä uudistukset, lukukausimaksut, kaupallistetaan tiedettä ja tutkimusta ja koulutusta, ja saadaan, jos näin saataisiin turvattua rahoitus yliopistoille, että se yliopisto on siellä tämän prosessin päässä jotenkin se sama laitos, mikä se oli kun aloitettiin. Vaikka tosiasiassa, vaikka sit se taloudellinen perusta on jollain tavalla turvattu, niin se yliopisto itsessään tulee muuttuneeksi joskin aivan muuksi kuin se, mitä se oli ennen tätä uudistamista. No nyt tälleen typerästi yksinkertaistaan, että totuus versus tulos. Yrityksen kai ainakin tällainen myytti kulkee, jopa lakisääteinen tehtävä on tuottaa voittoa omistajille ainakin osakeyhtiön. Kun taas tieteessä nyt voidaan tälleen romanttisesti argumentoida, että totuus menee kaiken muun edelle, että niin kuin se pitää jonkunlaisena ajatuksena olla se, että tärkeintä on tuottaa totta tietoa. Ja jos sillä saa tehtyä fyrkkaa, niin joku voi sanoa, että se on hyvä juttu, toinen voi sanoa, että se on huono juttu, mutta joka tapauksessa se rahan tekeminen ei saa mennä sen totuuden tavoittelun edelle.
jos yliopistot muutetaan koulutusta myyviksi, tiedettä myyviksi, yrityksiksi, jotka kilpailee markkinoilla, niin siinä voi hyvinkin keikahtaa tuo suhde toisinpäin. Niin voidaan kysyä, että onko se enää yliopistolaisinkaan siellä prosessin loppupäässä. Toisaalta mitä seurauksia silloin sitten niille, ketkä työskentelee yliopistojen sisällä. Niin kuin ekonomismi käsitteenä, mikä nyt periaatteessa tarkoittaa sitä, että joku asia ymmärretään taloudelliseksi, jolloin se rajataan demokraattisen päätöksenteon ulkopuolelle. Demokratian ala ei jotenkin koske taloudellisia instituutioita, koska taloudellinen talous on taloutta. Talous toimii jotenkin luonnonlainomaisesti ja sitä pitää vaan öljytä rattaita ja näin, mutta itsessään siihen demokratia ei koske sen. Demokratialla ei ole mitään, millä tarttua siihen. Niin tästä nyt on ollut nähtävissä pitkään yliopistojen sisällä sitten, että mitä enemmän yliopistoja ymmärretään suhteessa talouteen ja mitä enemmän niitä pitää kontribuoida talouskasvuun ja tällaiseen, niin se mikä yliopistoissa on perinteisesti ollut demokraattinen sisäinen päätöksenteko, niin siitä pitää päästä eroon, koska jotkut sanoivat ihan avoimesti, että ei yritystä voi johtaa demokraattisesti, meillä pitää olla hierarkioita, johtajia, vastuuta, jne, jne. Ja sitten mistä niin kuin vaietaan aika usein on, että mitä vaihtoehtoja tälle on, mitä muuta voitaisiin miettiä, mistä muualta, jos on pakko leikata, niin mistä muualta leikataan, tarviiko leikata mistään. Ja sitten ylipäätään se on onnistunut aika hyvin, että kaikki koulutuspolitiikkaa koskeva keskustelu Suomessa nykyisin, niistä käydään aika hyvin taloustieteen termeillä ja siitä näkökulmasta. Miten joku asia optimalisoidaan taloustieteellisestä näkökulmasta. Ja on siis metreittäin kirjastoissa hyllyjä, joissa tarkastellaan kriittisesti kaikkea tätä, mutta kun ei ole taloustieteellistä tutkimusta, niin sitä ei ole, se ohitetaan aika. Ja siis se on varmaan pitää olla itsekriittinenkin sen verran, että se ei tarkoita, että niitä aktiivisesti ohitettaisiin, vaan että taloustieteilijät ovat aika hyviä tuomaan omia näkemyksiä ja julkia kunnia siitä heille. Suosittelen tutustumaan ekonomistikone.fi, joka lanseerattiin eilen, josta voi katsoa, mitä mieltä taloustieteilijät ovat aiheesta kuin aiheesta, ja sinne voi olla myös omia kysymyksiä, ja he kertovat sitten, että miten asia makaa. Ei kai tässä sitten, puoli tuntia piti puhua, ja suunnilleen puoli tuntia meni. Suuret kiitokset Taaville. Tässä kohtaa niin voisi ehkä lausua muutaman sanan niin tästä niin kuin koulutuspoliittisesta kytköksestä, että mun oma aktivistitausta lähtee liikkeelle just tuota koulutuspoliittisesta aktivismista niin kuin tämän tässäkin esityksessä mainitun yliopistolain aikaan, niin sehän todella se yliopistolaki niin muutti yliopistojen rahoituksen, että nyt siitä yritysrahan keräämisestä palkitaan, että yliopistot saa sitä valtion vastinrahoitusta sen mukaan, että miten onnistutaan keräämään niitä yksityisiä pääomasijoituksia. Et nimenomaan se yliopistojen rahoitus on tämän hetken tulevaisuuden tärkeimpiä koulutuspoliittisia kysymyksiä Suomessa ja toki myös maailmalla. Että tavallaan niin kuin se, että rahoitetaanko tieteen tekemistä yliopistoissa valtion kautta, eli yhteisistä verovaroista, vai sitten yksityisen rahan, kuten esimerkiksi just opiskelijoilta perittävien lukukausimaksujen kautta. Et kun yliopistojen rahoitus on tämän lain seurauksena pitkälti epävarmalla ja suhdanneherkällä pohjalla, että jos ajatellaan, niin yritysten mahdollisuudet sijoittaa tavallaan tieteen tekemiseen, nehän on, niin kuin vaihtelee hyvin paljon. Et se pohja ei tosiaan ole se vankin mahdollinen. Mutta silloinhan se on tietysti loogista, että semmoiset aletaan katsoa niitä rahoituslähteitä jostain läheltä ja semmoiset varmat lähteet, kuten ne lukukausimaksut, alkaa näyttää yhä varteen otettavimmilta vaihtoehdoilta.
Eli kyse nyt todellakin on kohtalon hetkistä. Eli jos me ei saada nyt suomalaisen yhteiskunnan veropohjaa tervehdytettyä niin kuin vankalle pohjalle, niin jos niin kuin korkeakoulupolitiikan suhteen ajattelee, niin yliopistot ovat niin kuin pakotettuja pitkälti taloudellisten realiteettien edessä alkaa perimään myöskin niitä lukukausimaksuja. Mutta se, mikä me toivotaan, että tämän keskustelusarjan lopputulemana ihmisille tulisi semmoinen ajatus, että kyse on tässäkin kohtaa ideologisista ja poliittisista niin kuin tietoisista ratkaisuista pitkälti. Eli ei ole niin kuin kyse mistään välttämättömyyden pakosta, mille ei tällä hetkellä kukaan mitään voisi. Mutta ei kai siinä mitään, että tässä, jos jollekin oli herännyt jotain kysymyksiä kaaville, niin kannattaa varmasti esittää tässä yhteydessä. Tuo oli ihan tyhjentävä. No oli.